Mitä ei taas? Tapaa. Kyllä se nyt vittu tekee. Oi kauhistuksen kanahäkki. Mulla on ikävä metsän temppeli. Mene sinne. Enpä pääse. Kuka sua estää? Nää. Sinä. Sinä. Minä. Niin. Sä sanoit, että vedät tämän, niin mä nyt vedän. Vittu. Niin. Kuulen musiikkia aika pitkältä. Mä vittu läpäsin sen! Mitä vittua? Onko nyt hyvä aika puhua? Oikeesti? Mitä vittua? Venä. Epstein! Ei niitä nyt. Oi vittu. Eikä siinä nyt kuulu tää mun retardikeskustelu.